Pohjahaukki ja Kallekissa ovat meidän uusia kavereita. Kavereilla on tänään ongelma. Molemmat tykkäävät kaakaosta, mutta Sofia haluaa oman kaakaonsa lämpimänä, kun taas kissakaveri tykkää enemmän kylmästä kaakaosta. Voisimmeko auttaa kavereita ratkaisemaan tämän ongelman? Ehkä Sofia voisi laittaa oman kaakaonsa aurinkoon. Kallen kaakaon voimme laittaa varjoisaan paikkaan. Joissakin maissa, joissa aurinko paistaa usein, käytetään tällaisia uuneja. Tänään mekin kokeilemme käyttää näitä. Och där är det soligt! Och en etta. Och en sju. Och en el. En sju är det el, gör du sidan upp och ner. Ja, 17 grader. Sofian kaaka on todellakin paljon lämpimämpi kuin kissakaverin kaaka. Den här kvar, den kan bli varm i solen.